Miten vanhalta mä susta näytän? Siis, jos nyt näkisit mut ekaa kertaa. No 40. Ai, ai. Jumalauta, on kyllä aikamoiset röllykät. Me ollaan vanhoja. Eihän olla. Ajat muuttuu. 40 on nykyään sama kuin 20. Sun pitää vaan päästä tuulettua. Polttaa karstat. En mä. Älä, en mä. Terveisiä pojille. Moro jätkät. Moro, moro. Ihana nähdä. Jätkät, me ollaan täällä. Siistiä. Mitä? Mitä sulla on naamassa? Tuomaks itse ruskettava? Ei mulla mitään itse ruskettavaa. Mitä? Kyllä. Jätkät lähti. Nyt lopetat sen vetistelyn siellä ja lähdet juulimaan kaverit, koska sitä varten sä oot mennyt sinne. Hei, jätkät! Opetetaan lässyt ja se ruvetaan rokkaan, vai mitä? Ja kiusasit mua ala-asteella ja sanusit mun siskoa. Ja äitiä. Tää oli kaikkiaikojen reissu.